Tervehdys Jytkin naisten liigajoukkueelta. Mun nimi on Pihla ja tässä mun vieressä on Jasmin. Me tuossa tuumailtiin porukalla, että kesä on parhaimmillaan, niin olisi ihan loistava aika suppailulle, sato tai paisto. Niinpä me tultiin tänne Jyväskylän rantaraitin ympäröimälle Jyväsjärvelle. Jalkapallo on taitolaji, jossa hyvä tasapaino on myös tosi tärkeää. Onhan se vähän eri asia heittäytyä laudalla tonne veden päälle. Saa nähdä, pysytäänkö me edes pystyssä. Niin ja sen verran kilpailuhenkisiä kuitenkin kun ollaan, niin sovitaan, että suppaustyyli on vapaa ja se kukaan ensimmäisenä maalissa on voittaja. Jes, mut saaks kuitenkin ottaa pallon mukaan? No jos sä haluat itsellesi lisää haastetta, niin anna mennä. Otetaan nyt laulut ja mennään veteen. Jes, tää oli kyllä niin selkeä voitto. Nyt mä haastan sut suppailemaan tänne Jyväsjärvelle ja on täällä Jyväskylän alueella paljon muitakin paikkoja. Noi suplaudat sä saat kätevästi vaikka Tavinsulalta. Eli lähde siis sopivalla kokoonpanolla suppailemaan ja jaa tunnelmat Instagramissa kuvien ja videoiden muodossa hashtagillä JKLmovie. Lisää tietoja näistä liikunta- ja hyvinvointihaasteista sä löydät osoitteesta visityjyväskylä.fi/liikkeessä.